No niin, trimmereitä. Tässä on nyt sattumoisin mulla vähän järeempää kalustoa jo olemassa. Mulla on 345 FR itsellä aikaisemmin. Mutta periaatteessa tää luokitellaan jo ainakin melkein ammattilaiskäyttöön. Että semmosessa mä olen sitä ainakin käyttänyt. Tuossa on tullut joskus ihan täyttä päivääkin tämmösen kanssa lykättyä menemään oikein työkseen. Niin vähän nyt vertailun kohteeksi sitten tähän, että millainen on tämä nyt sitten. Mikäs tämä oli? Tää oli 115 IL, mikä tuli autopaperin mukana. Hyvinkin balanssoitunut vehje. Tuntuisi olevan. Akku lähtee helposti irti. Ja näyttäisi olevan 36 voltin järjestelmällä, niin se kertoo sitten jo siitä, että aika tehokkaasta vehkeestä on kuitenkin kyse. Perus simppeli laturi, ehkä vähän iso, mutta toisaalta kun on näin isosta akusta kyse, niin ei se ole ihme. Siitä vaan paukauttaa paikalle ja töpseli kiinni. Ei ole vaikea. Akussa on nappi, mistä näkee varaustilan. Jos se nyt saadaan pelaamaan, ei se täällä auringossa näy, mutta täys se nyt on kumminkin. Ei muuta kuin akku paikalleen, ja tässähän nyt sit on ihan kaikki 2 nappia, niin kovin on helppo käyttöinen. Pistetään siitä virta päälle. Siitä se lähtee. Tää nyt on koskematon, et eipä oo paljon ruohonvihreätä vielä, kun ei oo tullut tän kanssa vedettyä. Pohjanapista saa luonnollisesti lisää siimaa. Siima on kohtuu vahvan tapasta. Löytyy vähän puskasuojaa, minkä saa pois. Ja sitten tässä oli joku ekotilaakin, mikä käytännössä pudottaa kierrokset puoleen ja tarkoittaa kyllä sit sitä, että ei ainakaan roiski niin paljon. Otetaan virra pois ja vaikka akkukin vielä. Niin saadaan vähän säädeltyä tosta. Pituussäädöt ja systeemit on hyvinkin helpon tapaiset pikaklinksulla. Ettei tarvitse sillä tämmöisessä isommassa raivurissa sit jo tarvitaan kuusijoukoloa sun muuta, kun ruvetaan kahvoja säätämään. Ja tässä näköjään saa säädettyä vielä tätä kahvankin paikkaa sitten. En tiedä millain tämmönen, jos tän nyt tästä vähän oikea ajoasentoon laittaisi, niin mitäpä sit tarvii tehdä. Ilmeisesti vähän vois säätää tosta. Hyvinkin näppärän tapan vekotin, ja on kyllä sit tämmösiin kaupunkipihanurkkiin ainakin ihan ehdoton. Mun on tullut aikaisemmin tähän laitettu ruohopää ja vedettyä tuossa noita nurkkiin, mut se on aika raskas peli, koska 345 ei yksinkertaisesti ilman näitä valjoja pysty käyttämään. Niin sen kanssa ei kovin kauan viitti heilua, ja se on tietysti polttomoottorikäyttöinen vielä, niin se on vähän semmoinen. Et kyllä nämä sähköpelit nykyään alkaa olemaan sitä luokkaa, että aika äkkiä helpommin tämmösen ottaa käteensä. Ei mitään, sit vaan testaamaan.